Tervetuloa Vitostudioon, herra pääministeri. No terve ja kiitos oikein paljon. Kommentteja seuraavaan leikkaukseenne, johon liittyy muun muassa lastentarhojen aamupuurot. Miten tämä leikkaus mielestänne vaikuttaa suomalaislasten tulevaisuuteen? Hei. Ei. Mitä helvettiä? Mielestäni politiikassa ei ole järkevää puhua. Katja, sua on näkynyt koko päivänä. Mitä sä oot sinne koppiis linnoittautunut? Hei, kerkäsitsä kattoo niitä papereita aamulla, kun mä pyysin? Pasi sanoi, on ehdottoman tärkeetä, että ne saadaan sille asiakkaalle. Joo, mä vilkasen kyllä. Olen koko ajan ollut sitä mieltä, että tossa miessä on jotain epämiellyttävää. Mutta kyllä minunkin mielestä tosi outoa. Siis sä näit sen kans? Tiedätkö, mä miettin koko päivän, että mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu. Katja, älä ota sitä politiikkaa niin vakavasti. Korruptio pyörittää maailmaa ja sitä rataa. Niin lestadalaiset on aina mun mielestä ollut vähän epäilyttävää sakkia. Siis ei millään pahalla, jos joku... Pete, hei. Ei se nilkki toiminta sitä uskonnollista taustaa katsoa. Ei kun, en mä sitä kun... No, kattokaa nyt tota kuvaa. Mitä meidän pitäisi katsoa? Ihan tavallinen kuva pääministeristä. Siis ettekö te näe? Herra Jumala, ettekö te näe mitään outoa tuossa kuvassa? Ehkä katse vähän harittaa. Ja tuo kuori on vähän nuhjuinen, nyt kun otit sen puheeksi. Siis sä näet sen. Tiedätkö, mä luulin, että mä oon jo ainoa. Siis, onko pääministerin kuoressa sun mielestä jotain vikaa? No siis lähinnä, että kun sillä on se kuori yhtäkkiä. Mitä siitä? Onhan sillä aina ollut. Siis, että Suomen pääministeri on niinku aina ollut etana. Katja, jos miettisit ennen kuin puhut, Joko. Se on kotilo, milloin kuori. Tää mikä on häneltä selässä. Niinku kotilo. Niinku et sillä on koti aina mukana. Etana on tää koditon kaveri. Tai nudisti. Siinä on vissi ero. Kyllä sun tää Katja pitäisi tietää. Te nuoremmat olette paremmin perillä näistä asioista. Saatana nilviä. En ole rasisti. Mutta herra pääministeri, eikö teillä nyt mene mutta sanoit salmaa? Ei tule mene mutta sanoit, että teillä pitää.
Jumalissa. Olen kotiloiden etana.